Tässä lyhyessä videossa tarkastelemme vaikuttavuutta oppimispolkuna. Emme keskity raportointiin, mittareihin tai hankkeisiin, vaan ajatteluun. Siihen, miten vaikuttavuus ymmärretään, miten sitä jäsennetään ja missä vaiheessa tarvitaan jo kriittistä ajattelua. Käytämme koko esityksen ajan yhtä konkreettista esimerkkiä, jotta vaikuttavuus ei jäisi abstraktille tasolle. Vaikuttavuus ei tarkoita sitä, että tehdään paljon tai tehdään oikein. Vaikuttavuus tarkoittaa, että jokin asia muuttuu ja että muutos näkyy vasta ajan kanssa. Tämä oivallus on vaikuttavuusosaamisen perusta ja EQF4-tasolla tämän ymmärtäminen riittää. Käytämme esimerkkinä Labradorin noutajien jalostustyötä. Kyse ei ollut projektista tai hankkeesta, vaan pitkäjänteisestä tavasta toimia. Tavoitteena oli koirien terveys ja työ perustui ohjeisiin, avoimeen tietoon ja neuvontaan. Olennaista on, että vaikuttavuus huomattiin vasta vuosien kuluttua, kun koirien terveystilanne alkoi selvästi parantua. Tässä tehdään ratkaiseva ero. Toiminta on sitä, mitä tehdään. Annetaan ohjeita, jaetaan tietoa ja neuvotaan. Vaikuttavuus on sitä, mikä muuttuu. Tässä tapauksessa koirien terveystilanne. EQF4-tasolla riittää, että osaamme tunnistaa tämän eron. Seuraavaksi siirrymme EQF5-tasolle ja kysymme tarkemmin, miten muutos syntyi. Alamme nyt jäsentää vaikuttavuutta. Tämä ketju auttaa erottamaan 3 asiaa: tekemisen, siihen liittyvät oletukset ja havaitun muutoksen. Ilman tällaista jäsentämistä vaikuttavuus jää helposti yleiseksi puheeksi hyvästä tekemisestä. Vaikuttavuuden kehityspoluilla ei ennusteta eikä laadita strategioita. Kysytään vain rajattu kysymys. Jos tämä todennettu vaikuttavuus jatkuu, mihin suuntaan sen vaikutukset voivat loogisesti edetä? Kyse on ajattelun harjoituksesta, ei lupauksesta tulevasta. Ja nyt taas vedetään selkeä raja. EQF7-tasolla vaikuttavuuden jäsentäminen ei enää riitä. Siirrytään kriittiseen tarkasteluun. Kenen näkökulmasta vaikuttavuus määritetään, mitä jää mittaamisen ulkopuolelle ja millaisia seurauksia vaikuttavuudella voi olla. Tämä on jo eri oppimisen taso, joka rakentuu sen varaan, mitä alemmilla tasoilla on opittu. Tässä esityksessä kuljimme vaikuttavuuspolun ymmärtämisestä jäsentämiseen ja horisonttiin, jossa kriittinen kehittäminen alkaa. Vaikuttavuus ei siis ole raportti eikä lupaus, vaan tapa ajatella muutosta ja oppia siitä. Tämä ajattelutapa on siirrettävissä eri aloille, eri koulutustasoille ja eri maihin. Tule mukaan koulutuksiin, jos haluat syventää tätä ajattelua ja oppia soveltamaan vaikuttavuutta omassa työssäsi.